No niin, koodin kiinnitys osa 2 olisi tässä nyt käsillä. Sitten eli tos äsken mä kerkesin nyt jo juhlia sitä, että mä keksin miten se periaate toimi tai toi objektin tai toi rotation scripti toimii. Eli nyt sitten eli kun mä muuttelin niitä kahta ekaa numeroa, niin mä tulin sitten siihen tulokseen, että niitä muuttelemalla niin toi pyörimisnopeus muuttuu. Ja nyt mä näytin kyllä tuossa aikaisemmin tai muuttelin niitä vähän ahkeramminkin, mutta tässä on nyt tää lopputulos sitten. Se ei ole suinkaan toi nimi, vaan siis tänne toki Content-välilehdelle ja taas kerran ja sitten tänne scriptiin kaksoisklikkauksella auki. Ja tossa meillä on nyt sitten tämä tulos, millä toi pyörii tolleen sopivalla nopeudella. Eli toi eka numero, ihan eka numero tossa akselin tai tää toget omega tarkoittaa tosiaan sitä, että se pyörii akselinsa ympäri. Niin toi ihan eka numero pitää olla 1 ja sitten toi pi-luku pitää olla 2. Vaikka loppujen lopuksi mä en ole ihan varma, että vaikuttaako se yhtään mitään, mutta ainakin mun mielestä se vaikutti äsken tossa, kun mä sitä tutkin. Mutta joo, että tällä tavalla. Ja nyt sitten tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää jo etukäteen kaikkia mahdollisia kuulijoita, jotka tämän videon ehkä näkee ja kuulee. Ja toivottavasti näistä mun höpinöistä on ollut jotain hyötyä jollekin. Ja näille videoille saattaa tulla vielä jatkoa, jos mä päätän liittää tuohon alustaan vielä sellaisen koodin, mikä saa aikaan sen, että toi alusta ampuu sellaisia hienoja värisuihkuja tuolta samalla kun se pyörii. Mutta sen näkee sitten, en lupaa mitään. Mutta joka tapauksessa niin toivottavasti törmäillään
jossain merkeissä. Ja ei kai tässä sitten muuta kuin hyvää yötä ja pitäkää itsestänne huolta. Okei. Moikka moi!